Okei, siinä on semmonen kämppä. Tässä pitäisi olla 3 makuuhuonetta ja 2 vessaa. Täällä on näköjään... Tää omistaja on Bangkokissa. Se on jättänyt avaimet tuohon. Tämähän... I think they are just post this mailbox. Yes. There is key in the door. Takapiha. Siinä on vesisääliä. Umppu. Mikä siinä on ihan komien näköinen. Tästä on lentokentälle lyhyt matka tuohon Udontaan. Siellä on yksi makuuhuone. Täällä on vessakin. Täällä on toinen makuuhuone. There is no air condition. Not yet. What not yet? Aren't they putting her hair? Täällä on keittiö. Siinä on näköjään keittolevykki. Siitä mennään ulos. Täällä on toinen vessa.